tuonne tekstialueelle. Ja muutenkin, jos teillä on kysymyksiä tämän esityksen aikana, kirjoittakaa niitä sinne, niin meillä on yksi ylimääräinen, joka ei näy täällä ruudussa tällä hetkellä. Teemu katselee teidän kysymyksiä ja ottaa sieltä kopin ja pyytää meitä vastaamaan. Saammeko diat liikkumaan? Näin. Tänään täällä teitä viihdyttämässä ja asiasta kertomassa on kova kolmikko Sulavalta. Tämä on Petteri. Siinä on Pia. Ja Jussi puolelta. Meillä on kolmestaan aikamoisen kattava kokemus intranet-projektien parissa työskentelyssä ja vähän erilaiset vastuualueet, ehkä tai osaamisalueet. Mä oon painottunut ehkä sinne suunnitteluun ja konseptointipuoleen. Jussilla on vankkaa koodaamistason kokemusta ja Pia on sitten kiirastulessa siinä välissä. Joo, osaa kaikkia ja molempia. Käyttöliittymien ja SharePoint-toimintoja. Joo. Ja tosiaan, aina kun tulee jotain mieleen, niin kysykää ihmeessä siellä tekstikentässä. Tänään Moderni Internet-webinaarin ensimmäisessä osassa meillä on kolme kokonaisuutta, pääaihetta, mitä käsitellään. Ensin puhutaan intranetistä sisäisen viestinnän välineenä, mitä se tarkoittaa. Ja tuossa sisäisellä viestinnällä käsitellään sekä ikään kuin kommunikointia että sitä perinteistä ylhäältä alas viestintää, mitä intranet mahdollistaa sen osalta. Toisessa osassa puhutaan extraneteista. Miksi intranet? Webinaarissa puhutaan extranetissa. No oikeastaan sen takia, että usein nämä tulee jo intranet-projektien aikana samalla rakennettua ja käsiteltyä. Ne ei ole enää niin valtavia erillisiä ponnistuksia kuin mitä oli ehkä 5 vuotta sitten. Ja viimeinen aihe on mielestäni päivän kiinnostavin, sillä puhutaan muumioista ja muumioiden tappamisesta. Kaikki varmaan tietää, että vampyyreitä tapetaan lyömällä puinen ristirintaan ja ihmissusia hopealuodilla, mutta muumioita tapetaan kännyköillä. Miten se tapahtuu tarkemmin, tuskin maltan odottaa ja kuulla sitten. Tämä huba ei lopu tähän, sillä Moderni Intranet-webinaarin toinen osa pidetään tuossa maaliskuun loppupuolella. Laittakaa ihmeessä kalenteriin myös se. Silloin meillä on muun muassa Sulavan Karolina Harjanne kertomassa globaalien monikielisten intranettien rakentamisesta. Siellä käsitellään sitä, että miten voi hallita tuollaisesta ympäristöstä sisältöjä, jos on esimerkiksi 10 eri maaversiota intrasta olemassa. Kieliasiat on tässä roolissa. Ja kysyin Karoliinalta, että kiinnostaako tämä niitä organisaatioita, joilla ei ole useata maata ja useata intraa. Eri kieliversio, niin joo, kyllä varsinkin, jos teillä on tämmöistä ajatusta rakennetta organisaatiosta tai yritysrakennetta, jossa on useita tytäryrityksiä, pieniä yhtiöitä, joille pitää rakentaa infra saman katon alle, niin tulee varmasti kiinnostavaa asiaa siihen liittyen. Ja toisena aiheena on Yammer-keskustelut. Saako siellä ja pitääkö siellä keskustella omalla kielellä vai miten? Minä yleensä käytän Klingonia tai kyllä jo kieliä riittää, että siinä varmasti organisaatiolla käytäntö. Kyllä joo, ja olen huomannut tuossa, että se autotranslate, mikä Yammerissa on, niin se on autta lisä monenkin ympäristöön, missä puhutaan kiinaa, saksaa, ranskaa, englantia, ja kuten autotransleitillä yleensäkin, niin sillä saa hyvää huumoria ainakin aikaan. Ymmärryskin välittyy. Mennään ensimmäiseen aiheeseen, eli intranet sisäisen viestinnän täsmäaseena, ja mitä se tarkoittaa, ja käytännössä nyt tänäänhän me puhutaan Office 365-palvelun varaan ja päälle rakentuvasta intranetistä. Eli se tarkoittaa silloin käytännössä tätä koko palettia, mikä näkyy kuvassa. Tuollahan on oikeassa yläkulmassa näkyvä sivustot-tiili, joka edustaa nyt sitä SharePointia, eli sitä, minkä päälle se perinteinen intranet rakennetaan. Käytännössä käyttäjän kokemuksen kannalta tähän kaikki palvelut tulee muodostamaan sen intranet-kokemuksen, mikä meidän firman tai organisaation sisäinen palvelu oikeastaan on. Ja kaksi asiaahan siellä on olennaista, eli mihin me tallennetaan tiedostoja, miten niitä jaetaan ja missä kanavassa tehdään minkäkinlaista viestintää, missä kysytään, missä jaetaan tiedostoluontoisia asioita. Jos katsoo tätä koko palettia, niin siellä on muutama ihan selkeä palvelu, jotka on viestintää, totta kai sähköposti, sisäiset viestit, mitä siellä on pyöritetty ihan tiedottamisesta lähtien, siitä pyritään tietenkin pois
sitä käytettäisiin enää niin paljon. Toi SharePoint-osio, joka oli siellä yläkulmassa, toi sivusto, mitä sinne rakennetaan noin sisältörakenteellisesti, mitä dokumentteja viedään, onko siellä tiedotteita, mitä muita asioita on. Yammer tuolta alarivistä, ikään kuin firman sisäinen sosiaalinen media, keskustelut, mitä siellä tapahtuu. Ja videoportaali, joka on tuossa toiseksi alimmällä rivillä, uusi juttu Office 365, käytännössä YouTube-kanavisto firman käyttöön, jonka voi helposti ladata, jotta voi striimata videoita ja upottaa niitä, mitä saa muualle, minne haluaakaan. Noiden kaikkien rooli on hyvä miettiä, mitä tapahtuu mistäkin, mitä halutaan vähentää, mitä lisää. Ja ei ainoastaan nuo palvelut koskettele sisäistä viestintää, vaan siellä on tällaisia vähän niin harmaalla alueella olevia juttuja, kuten OneNote. OneNoteinkin siirtyy osa kommunikoinnista, osa arkisten asioiden viestimisestä siinä mielessä, kun se ottaa paikkansa muistiinpanojen tekovälineenä. Ehkä laitetaan tehtäviä ylös liittyen kokoukseen, että Pia hoitaa tämän asian tuohon ja tuohon mennessä. Ja sinne tulee se ruksi siitä, että onko se hoidettu vai ei. Osa ihmisistä alkaa seuraamaan sitä OneNote-muistiota siihen, että palataan, onko tehtäviä hoidettu, sitten vapaamiseen ja mitä tässä on asiat edellä. Eli osittain nuo toiminnot voi mennä joskus myös vähän lomittain, että tuolla on erikseen tehtävät ja sitten OneNote voi laittaa tehtäviä. Että se on aina vähän ihmisestä ja firman käytännöstä riippuu sitten se, että mikä on kotoisin vaihtoehto kenelle. Ja tämä on jatkuvassa kehityksessä, jos katsoo nyt tätä sovelluslistaa tähän, on viime aikoina seurannut sovelluksia ja sitten häviää sieltä varmasti tuossa vaiheessa, kun näitä esimerkiksi alkaa liikkaa. Planner siellä uusimpana mielenkiintoisena sähköpostin lähettäjänä. Ja ei ainoastaan nämä, mitkä on tässä varsinaisessa 365-paletissa, riitä siihen, että mitä pitää suunnitella ja millään tavallaan heijastaa. Myös tietenkin Skype, jota nyt tässäkin käytetään. Mikä on sen rooli organisaation viestinnässä? Sitten on erinäiset ei-viralliset firman palvelut, mitä henkilöstö joka tapauksessa käyttää. Esimerkiksi meilläkin vaikka Yammerissa sujuu suurin osa sellaisesta epämuodollisestakin ja muodollisesta työkeskustelusta, niin on meillä sulavan oma WhatsApp-ryhmä, sillä silloin kun mä haluan lähettää apina-ikonin tai kakkakasa-ikonin jollekin, niin WhatsApp on paljon parempi väline kuin Yammer juuri siihen toimintaan. Ja siinä se on, täydentää tätä koko viestinnän arsenaalia ja tulla omassa viestinnässä sekin on hyvä ottaa huomioon. Ja noiden kahden lisäksi tietenkin on vanhoja järjestelmiä, missä tapahtuu jos jonkinnäköistä kommunikaatiota niiden muistitaulusta lähtien sisäiseen lehteen ja mitä kaikkea niistä on. Jos halutaan koko viestinnän katraan kommunikointi ja informointi mielessä ottaa huomioon, niin ne sekin kannattaisi laittaa jollain tavalla kartalle. Ja näiden osalta meidän työ harvoin on tekniikkaa sinänsä, että Skype on sellainen kuin se on ja moni muukin noista työkaluista, mutta asiakkailla monesti on sitä vaikeutta hahmottaa, että mitä välinettä käytetään missäkin tilanteessa ja mikä on esimerkiksi Yammerin rooli. Ja siinä me sulavalla sitten autetaan, että me kerrotaan, että no, tässä tapauksessa kannattaa käyttää Yammeria, näin teidän kannattaa käyttää Skypea ja sitten se löytyy kokeilun ja yhdessä tekemisen kautta se oikea malli siihen. Kyllä. Eli jos puhutaan pelkästään Office 365-palvelun sisällä toimintamallin luomisessa, niin silloin käydään läpi nämä kaikki siellä olevat ohjelmat ja asiat, luodaan niille rooli ja miettien ainakin sitä organisaatioviestintää ja mielellään sen lisäksi sitä tiedostojen jakamista ja tallentamista. Ja kun noi on selvillä, mikä on Skypein rooli, mikä Yammerin rooli, mitä tehdään videoissa, mitä OneDriveissa, niin sitten on aika helppo alkaa suunnittelemaan sitä kaikkea sisältöä, mikä tulee intranettiin. Ja voi jättää aika paljon poiskin sellaisia asioita, mitä ehkä olisi tullut suunniteltua intranettiin ilman tota kaiken läpikäymistä. Näissä helposti saattaa tulla sellainen fiilis, että me kerrotaan vain erilaisista ohjelmista, joista loppupeleissä niillä apeilla ja muilla, niin niillä on täysin välineellinen arvo. Se oleellisin juttu on se tarve. Ja sen pohjalta sitten katsotaan, että mikä pinpoint mahdollisesti sen parhaiten kattomistetaan. Että ei noilla telveillä ja jammereilla, ne on hienoja systeemejä, mutta ei ne tosissaan itse asiassa ole mitkään arvoisia, jos ei niille löydy sitä järkevää käyttötapaa tai tarkoitusta, niin sitä me halutaan aina tarkoittaa ja auttaa sen löytämisessä. Tämä myös tämä nimenskäytäntö, mitä pitäisi olla edelleen harrastaa.
sijainen sillä, että sulla olisi jollain sanalla. Esimerkiksi planneri, mikä on uusi, niin se on tavallaan kertoo jo eri. Se on normaali sana, joka kaikki paremmin ymmärtää, että se on joku kymmenen vuoden. Niin, niin ehkä se voiko sinne tässä antaa esimerkiksi. Kyllä, se on ihan mukava. Että mä oon ainakin itse huomannut noissa workshopeissa, että kun menee pitämään intranet-workshoppia, niin kyllä joidenkin asiakkaiden katseissa on ihan suora pelko siinä vaiheessa, kun me ruvetaan puhumaan 10 eri järjestelmästä ja niiden nimistä, niin siinä kyllä joillakin silmät laajenee silleen, että okei, pitääkö mun omaksua kaikki nuo? Ja nehän on oikeasti kaikki helppokäyttöisiä ja muita, mutta täysin ymmärrän, jos alussa tuntuu, että siinä on vähän liikaa kerralla, kun on varautunut vaan puhumaan intranetistä. Juuri näin. Ja kaikki energiatkin ei silleen tietenkään ole itse kautta, että pitää saada se parjoittaa. Valitaan tietysti ensi vaiheessa ne tärkeimmät oleellisimmat ja voidaan sitten laajentaa. Hei, anteeksi, että keskeytän Teemu täällä. Ottakaa mikrofoni vähän lähemmäs, Jussin ääni katoo. Joo. Ja mitä ne ratkaistavat asiat on, no niitä ollaan tässä jo jonkun verran käyty läpi, mutta yksinkertaisiksi lauseiksi muodoltuna näitä juuri, minkä on Skypein rooli sisäisessä viestinnässä, minkä tyyppiset asiat pitäisi postata Yammeriin ja mikä taas on Intrassa julkaistavien tiedotteiden rooli suhteessa Yammer-asioihin, jos otetaan työryhmiä käyttöön, mitä se työryhmien sisällä käytävä viestintä on ja kuinka se linkittyy sitten Yammeriin. Ryhmiin. Katsotaan totakin tarkemmin myöhemmin. Jos mennään näihin uusiin palveluihin, mitä sinne ilmestyy, niin mitä esim. Office Groupsin kanssa tehdään. Tämä on uusi tällainen ryhmätyökäyttöön tarkoitettu palvelu, jossa voi myös jakaa tiedostoja ja käydä keskustelua, joka pyörii enemmän sähköpostin varalla. Jos meillä on esim. Tiimitoimintaa firmassa, niin miten se jakaantuu näihin kolmeen asiaan? Mitä tapahtuu Groupsissa, mitä SharePointin työryhmissä, mitä taas Yammerin ryhmissä? Ratkaistavia asioita. OneNote, kuten aiemmin puhuttiin, silläkin on ehkä oma roolinsa. Ja sitten sähköpostin lähettäminen. Joissakin tapauksissa sisäinen sähköposti on hyväksyttävää. Useimmissa tapauksissa siitä pyritään pois. Ja mitä se käytännössä sitten tarkoittaa, kun tuollaisen mallin suunnittelee? Ei se ole mikään iso ponnistus välttämättä. Tuossa näkyy ihan muutama 4 lohkoon laitettu perusasia siitä, että miten esim. Intranet ja Skype ja Yammerin sähköposti on roolitettu. Noi sisällöt, mitä näkyy palkeista, ei ole mitään vinkkiä, että näin se tulisi tehdä. Ne on lähinnä syötetty esimerkinomaisesti jotain tekstiä. Ne voi olla vähän laajempiakin kuvauksia, että minkälaista asiaa Yammerista halutaan tehdä, mutta että pystyisi kommunikoimaan koko henkilöstölle aika simppelillä tavalla, että nämä on ne perusjutut, millä tavalla meillä toimitaan. Ja tapauksessa Skypea käytetään, jos siellä on vaikka punaisella tilalla Pia näkyy toimistolla olevan, saanko kirjoittaa sille silti kysymyksen, onko se vaan, että silloin kun se on, ei saa häiritä tilassa, jolloin ei saa ottaa yhteyttä vai miten toimitaan. Skypein kanssakin on se, että jotkut kokee sen rikkovan liikaa työntekemisen rytmiä, jos sieltä joku koko ajan kysyy, mutta samalla tavallaan avokonttorissa niin voi kukaan kävellä sun luokse ja kysyäkin asioita, jotka on hyvä sopia, katsoa mikä on paras käytäntö omalle firmalle ja porukalle. Kun tuolla tavalla lähtee suunnittelemaan intraa, siis että ensiksi katsoo ne asiat, mitkä ei välttämättä intraan tarvitse enää tehdä ja miten me viestitään muissa välineissä, miten jaetaan tiedostoja muissa välineissä, niin sillä on kerrannaisvaikutuksia siihen, minkälaisiksi se intra tulee muovautumaan. Tässä 3 asiaa nyt, joita me ollaan huomattu omista projekteista ja varmaan tulee näkymään teilläkin, jos alatte intraa suunnittelemaan. Yksi on tämä juuri, että Yammer viestit korvaa jonkin osan siitä perinteisestä intratiedottamisesta ja totta kai siitä, mitä on sähköpostilla tehty ehkä aiemmin, jaettu linkkiä kiinnostaviin artikkeleihin, kysytty tietyltä ryhmältä ihmisiä neuvoa asioihin. Mutta varsinkin tuo Yammerin mobiilisovellus, kun se tuo sen intrasisällön tai ne kiinnostavat asiat jokaisen työntekijän ulottuville tilanteessa kuin tilanteessa, mitä ei ehkä niin kuin edes se selainpohjainen intra, vaikka se olisi responsiivinen, skaalautuu ja on sun mukana toisaalta laitteissa, mutta mobiiliapplikaatio on aina paljon kätevämpi ja nopeampi, kun se on suunniteltu just siihen laitteeseen, että ainoata yhtä tarkoitusta varten, niin sä tulet lukemaan niitä asioita, kestejä enemmän kuin mitä perinteisestä intrasta Yammerin kautta tyyliin sä käytät sitä
junassa vessasta ja junan vessasta työpaikan asioista. Joo. Nykyään me aika usein suositellaan asiakkaille sitä, että vaikka edelleen ne Intran uutispalstat on monille ihan relevantti asia, niin välttämättä edes kommentointia ei aina tarvitse sinne Intran puolelle aktivoida, vaan sen sijaan otetaan se käytäntö, että aina kun kirjoitetaan uusi uutinen, niin linkitetään se Jammeriin, ja Jammerista voidaan sitten käydä se siihen liittyvä keskustelu. Kyllä. Ja kun Jammer otetaan käyttöön, niin usein ne ensin... Ja nyt on nyt. Kuulukaa nyt jo. Skype kaatui, yhteysongelmia oli täällä valitettavasti, mutta nyt toivottavasti ääni kuuluu ja kuva välittyy taas. Pahoittelut siitä. Nyt meiltä katosi kuva tuosta. Joo, niin aivan, että olin luultavasti puhumassa siinä juuri kun ääni katosi, että Jammerissa tyypillisesti ihan alkuvaiheessa käytetään sitä all company postailua, eli koko yritykselle jaetaan lähinnä tietoa, ja sitten kun käyttöön vähän totutaan, sinne alkaa muodostumaan fiksumpaa ryhmärakennetta ja aiheille eli hashtagille alkaa löytyä rooli, ja niitä ei pelkästään käytetä ad hocina, mitä mieleen tulee, vaan siellä voi olla viestinnässä mietitty tietty lista asioita, jotka liittyy olennaisesti siihen organisaation toimintaan, joita suositellaan käyttämään, ja tuota kautta kun aletaan hahmottaa Jammeria, ja jos halutaan tuoda sieltä syötteitä eri paikkoihin introihin, niin siitä tulee paljon mielekkäämpää, että se sosiaalinen toiminta ei ole enää semmoista geneeristä höttöä, että tulee vaan yleisiin viestiä yleisiin paikkoihin, vaan voidaan kohdentaa hyvinkin tarkkaan, minkälaisia juttuja sieltä poimitaan. Esimerkiksi sitä, että jos etusivulle halutaan nostaa tiettyjä asioita Jammerista, siis intranetin etusivulle, niin käytetäänkin siellä vaikka etusivun juttu hashtagia, joka nostaa vain näitä viestejä ihan ympäri Jammerin sinne. Tai sitten halutaan korostaa asiakastarinoita, asiakaskokemusta, minkälaisia juttuja me tehdään, niin nostetaan niitä viestiä tiettyyn paikkaan, aloitteita, päivänkuvia, mitä vaan haluakaan sitten ideoida. Joo. Ja kaiken ei tarvikaan olla niin sellaista vakavaa ja virallista aina, että semmoinen kevyempi sisältö taas kannustaa palaamaan sinne palvelun pariin useammin. Että esimerkiksi meillä oli sulavalla vuosi sitten sellainen jammerkampis, että me käytiin kaikki tämän lähialueen lounaspaikat läpi. Ja siellä oli sitten sellainen hashtag kuin tofua näkyvissä, mikä oli meille kasvissyöjille iloinen asia ja sitten lihansyöjille ei niin. Se oli pikemminkin varoittava hashtag, mutta siinä on vaan sellainen esimerkki, että kaiken ei tarvitse olla tosiaan niin korporaatiomaista ja kuivaa, että se päinvastoin lisää sitä jammerin käytettävyyttä ja käyttöä, että siellä on muutakin kuin semmoista vakavaa asiaa aina. Tässä on yksi esimerkki SharePointiin tehdystä työryhmästä, jonka on tuotu Jammerista parinkin tyyppistä sisältöä kohdennetusti. Eli tässä nyt tyypillisen työryhmän tapaan siellä on dokumenttien hallinta isossa osassa ja se on se pääjuttu, mikä käyttäjät on tuo. Työryhmän dokumentit on siellä, niitä editoidaan yhdessä. Sen lisäksi on tuotu monenlaista muutakin elementtiä. Siellä on ihan uutisia, feature-kuvaa ja muuta, mutta nämä kaksi Jammer-asiaa, mitä sinne on tuotu, näkyy tuossa punattuna, eli sinne on käytännössä perustettu Jammeriin juuri tälle samaiselle ryhmälle oma Jammer-ryhmä, jossa käydään keskustelua
ajatusten vaihtoa ja tuodaan sitten syötteillä vaan tämän ryhmän keskustelun juuri tähän samaiseen työryhmään. Eli tämä korvaa, jos olet ennen käyttänyt uutissyötettä tai SharePointin muuta keskustelua työryhmässä, niin sen. Ja käytännössä tämän työryhmän ihmiset myös mobiililaitteilla ja muulla seuraa sitä keskustelua ja osallistuu siihen omalla älylaitteillaan. Ja siinä alanurkassa näkyy vähän kohdennetumpi vielä nosto heidän omasta jammeristaan. Siinä on tips from the community, eli siinä on tällaisia asioita, mitä hashtag tipillä laitetaan, eli pystytään nostamaan vain pelkkiä vihjeitä työn tekemiseen yhteen selkeän näkymään. Totta kai sitä pääsee selailemaan myös jammerin kautta ihan klikkaamalla tai seuraamalla tätä hashtagia, mutta monet käyttäjät kuitenkin käy päivittäin tässä työryhmän sivulla editoimassa niitä dokumentteja, ja heidän on hyvä huomata ajankohtaiset tärkeät asiat myös sitä kautta. Joo, ja tosiaan jammeri ei ole ainoastaan tämmöistä tiedottamista varten, vaan se on myös hyvä työkalu siinä, että jos haluat kysyä kollegalta jotain asiaa, mitä et tiedä, mutta et ole ihan varma, että kuka talossa tietäisi, niin se on ihan hyvä väline kysyä sitäkin omaan työhön liittyvää, että kuinka olette tehneet tämän. Ja kyllä me sitä Sulavallakin käytetään paljon siihen, että kun tulee kummallinen virheilmoitus jostain, niin kysytään nopeasti jammerista, että oletteko törmänneet vastaavaan. Ja kyllä sieltä 99% aina on tullut vastaus, vaikka meitäkin on kuitenkin vain 30, mutta se toimii kyllä hienosti siinä ja säästää kaikkien aikaa. Mm-hmm. Ja näitä jammeriryhmiä voi tehdä sitten ihan osa-alueittain, että meilläkin on sellainen geneerinen Ask the Experts, johonka menee kaikki tällä hetkellä teknisluonteiset kysymykset, mutta niitä voidaan sitten luoda ihan tarpeen mukaan, jotta saadaan aina soveltuva sisältö tiettyyn ryhmään, eikä kuormiteta sitten mitään yleisiä ryhmiä. Juuri näin. Toinen asia, mihin tämän tyyppinen suunnittelun lähestymistapa johtaa, on se, että sisältösivuja ei tarvitse enää niin paljon tehdä intraa. Ja tämähän on ollut usein se aika työläs vaihe koko internetin tekemisestä, että sitä on ajateltu julkaisumaisena paikkana, jonka luodaan verkkosivuja, tuodaan sinne kuvat, tekstit, sisällöt, jotka ehkä on jo olemassa jossain Word-tiedostossa tai muualla, mutta niistä vaan luodaan uusi esitys sinne, joka on ehkä nopeammin selailtavissa kuin se, että sä avaat jostain tiedostokirjastosta Wordin, PDF:n tai PowerPointin, jossa se asia on esitetty. Ja vanha maailma olikin tuommoinen, että se oli todella työlästä ja hidasta avata niitä tiedostojen kautta, mutta nykyään tuolla Office 365-ympäristössä tiedostot aukeaa, ne on läsnä siinä jatkuvasti, esikatselunäkymiä saa nopeasti, sä voit upottaa niitä sivuihin sellaisinaan tai sitten avata mobiililaitteellakin, niihin löytyy, tai mennä suoraan kirjastoon mobiililaitteella ja avata siellä sillä omalla appsillä tiedoston. Tässä on muutama esimerkki, tuossa oikealla puolella näkyy, jos lähtee lukemaan tuolta kuvaa. Alanurkassa siellä on Lorem Ipsum-niminen klassikko dokumentti. Ja kun klikkaa sitten vaan tuota 3 pistettä perästä, niin saa heti tuon esikatselunäkymän, että mitä siellä sisällä oikeasti on, että onko tämä nyt sitä oikeaa Lorem Ipsumia, mitä me just olin hakemassa, joka täyttää tämänhetkisen tarpeeni. Tai sitten siitä voi klikata sen nopeasti auki tuohon online-selainnäkymään, josta sitä pääsee lukemaan ilman, että joutuu odotella ja penailla, jotain tapahtuu jossain. Joo, ja tämähän itse asiassa aivan täysin päinvastaista kuin mitä vielä vuosi sitten introissa suositeltiin, kun muutama vuosi sitten, kun se olisi dokumenttien lataaminen ja käyttäminen vielä hidasta ja hankalaa, niin silloinhan suositeltiin, että kaikki mahdollinen, mikä on vaan purettavissa sivuiksi tai tehtävälistoiksi työtiloissa tai muiksi, niin puretaan, niin että dokumentteja olisi mahdollisimman vähän. Mikä taas sitten johti siihen, että ne sivustorakenteet alkoi olla sellaisia aika massiivisia, että saattoi olla vaikka jossain 5. tasolla joku lounasseteli ohjeistettu, jolloin se oli sitten se intra vähän sellainen, että sieltä oli vaikea löytää mitään. Ja sitten oli se myös vähän raskas senkin puolesta, kun se rakenne oli niin valtava. Eikä kuitenkaan kaikki ihmiset ajattele sillä tavalla samalla tavalla, että kaikki ymmärtäisi katsoa samat asiat samasta paikasta, vaan toiset ihmiset etsivät eri paikasta. Niin tämä on ihan mukava suunta tämä, että nyt kun dokumenttien avautuminen ei ole enää mikään kynnyskysymys eikä edes edellytä Office-ohjelmistoa ja kännykälläkin sujuu hyvin, niin nyt me voidaan, ei tarvi enää pelätä niitä dokumentteja niin paljon, jolloin se rakenne kevenee ja voidaan sitten hyödyntää hakua enemmän ja päästään ehkä vähän semmoisiin hakukonemaisiin introihin sitten enemmän. Juuri näin. Ja tuossa vasemmalla puolella on esimerkki upotuksesta. Siinä on pieni pala yhden intran
etusivua, ja tuohon katsot tämän palikan alle, on tuotu yksi PowerPoint-tiedosto, jota pystyy ihan klikkailemaan ja selailemaan tuossa pienessä näkymässäkin. Toimii ihan ok, kun on selkeitä havainnollisia grafiikoita katseltavissa. Tai sitten sen voi tuosta yhdellä klikkaamalla avata koko ruudun levyiseksi, jolloin sä pystyt selaamaan sitä PowerPoint-tiedostoa ihan samanlaisessa näkymässä kuin muutenkin katselit sitä suoraan PowerPointista. Tota käytetään paljon nykyään esimerkiksi heti intranetin lanseerausvaiheessa, jos halutaan jaella käyttöohjeita, kuinka sä käytät tätä 365-kokonaisuutta, kuinka käytät intraa. Se on upotettuna heti siihen etusivulle, tai sitten meillä tulee uudet arvot, uusi visiostrategia, mitä ikinä onkaan, niin siihen vaan se havainnollistettuna esityksellä. Ja mikä parasta, kun se on kerran tehty jo ja ajateltu vaikka PowerPoint-esityksen kautta, se sisältö, sitä ei tarvitse enää uudelleen duplikoida ja replikoida johonkin toisenlaiseen ympäristöön. Ja yhtä lailla, kun tässä nyt on PowerPointilla toteutettu tämä graafi oikealla, niin se voitaisiin myös tehdä Exceliä hyödyntämällä. Eli sillä löytyy keinot, jolla pystytään erilaisia diagrammeja tai taulukoita näyttämään intranetin SharePointin sisällä hyvin kätevästi. Aivan. Ne, joka päivittyy, kun joku päivittää Exceliä, niin se on kyllä, nimenomaan joo. Moikka, hei Teemu täällä. Täällä olisi pari kysymystä. Dokumentin, joka sisältää mahdollisesti useita diagrammeja, niin se voidaan näyttää useissa eri sijainneissa sivustolla, ja silloin tämä raakadatan päivittäminen tässä Excelissä johtaa siihen, että nämä graafit päivittyy kaikkialla, mihinkä niitä sitten onkaan linkitetty. Mm. Tätä on käytetty paljon esimerkiksi myyntilukujen näyttämiseen, miten tietty yksikkö pärjää, tai asiakastyytyväisyysmittauksen tuloksia, tai mitä ikinä firmassa siellä onkaan. Älä koske. Tässä vielä esimerkki siitä, että kun on viety vaikka dokumentteja intranetin sinne tiedostoihin, kuinka niitä sitten lähetetään älylaitteilla, oli se sitten iPad tai oma puhelin, niin sieltä löytyy oma applikaatio esimerkiksi PowerPointille, joka saa ilmaiseksi ladattua sinne, klikkaa vaan sitä, niin sä oot voinut yhdistää sun intranetin dokumenttikansioita tänne itse ohjelmaan, jossa ne avautuu sulle rakenteena ja on selattavissa missä vaan. Tässähän käyttäjä ei välttämättä ajattele edes olevansa jossain internetissä. Ei sillä ole mitään väliä, ei tarvitse edes ajatellakaan. Se on, että hän pääsee hänelle tärkeisiin dokumentteihin kiinni millä laitteella tahansa, mistä tahansa, ja ne on vaan saatavilla. Voi olla, että joku kutsuu tätäkin internetiksi, mikä tässä näkyy, mutta ei sillä ole väliä, kutsuuko vai ei. Tässä on tosiaan viimeisen parin vuoden aikana ollut mun mielestä ihan yleisestikin ilmassa tällaista kipuilua, että mikä se intra oikeastaan edes on. Että kun se selkeästi ei ole enää se yksi SharePoint-palvelu, johon tungetaan kaikki mahdollinen ja tehdään sillä hyvällä tai huonolla menestyksellä kaikki, mitä ikinä kuvitella voi, vaan että se on laajentunut niin, että siinä tosiaan puhutaan niin isosta kokonaisuudesta, että itse mä käsitän intran sellaiseksi kokonaisuudeksi, joka sisältää kaikki nämä. Että käytännössä koko Office 365 on mun mielestä intra. Kyllä. Täällä olisi hei muutama kysymys. Kolmas asia modernissa intrassa, etenkin tuon jammerin vaikutuksen vuoksi, uutisilla tulee olemaan selkeämpi rooli. Voi olla, että niitä tehdään vähemmän kuin mitä oli ennen, mutta niillä on kirkkaampi ajatus, ne on usein visuaalisempia, niihin panostetaan vähän enemmän noin niin kuin työaikamielessä. Sulla tavallaan voi intranetin pääkäyttäjänä, ylläpitäjänä, sisällöntuottajana vapautua aikaa siitä, että olet tehnyt niistä Wordista verkkosivuja ja käyt aina päivittämässä, kun henkilöstöohje päivittyy jossain HR:n tekemässä ohjeessa, että käyt päivittämässä sitä sinne intran sivulle. Siitä vapautuvaa aikaa käytetkin siihen, että oikeasti tärkeitä asioita visualisoit, kerrot niitä vahvasti, suunnittelet etusivun sillä tavalla, että siellä on varmasti asioita, jotka ihmiset huomaa joka päivä tai joka viikko. Isot pääkuvat on tulleet vähän niin kuin verkkosivutaittomaisesti sinne vahvasti mukaan. Kuvaamat, kun hakemiseen joutuu tietenkin silloin panostamaan, monilla organisaatioilla on omiakin kuvapankkeja, mistä niitä hakee tai satsataan niihin enemmän, jotta se on helppoa. Mutta totta kai sitä voi hakea myös ilmaisista verkkolähteistä. Tuossa on muutama esimerkki, mistä niitä voi helposti hakea. Confite, Photopinni, tai jos ei ole tuttuja, niin käykää katsomassa kysymyksiä chatissa. Käy tuolla ilmoittamassa mulle joku. Teemu saisi niitä koordinoida, eikö siihen?
ääneen sitten. Kuuletteko te mun äänen? Videotiedotteet tulee sitten noiden tekstitiedotteiden rinnalle ihan sen takia, kun niiden lisääminen on vaan niin helppoa ja kätevää nykyään. Eli mä otan tästä videotallenteen nyt kännykällä, niin Pian jutuista Pia lausuu jotain ja saan uploadattua sen tuonne Office 365-videoon ja upotettua heti sen myös etusivulle. Ja ennen oli aika työläs prosessi, mutta nykyään hoituu kätevästi. Kyllä, kysymys, ihan jotkut sanon vielä lyhyesti, joo. Mutta nuo videot on hyvin tärkeitä nykyään myös ohjeistuksessa. Että mekin ollaan varmaan kaikki meistä kirjoittanut tuhansia sivuja käyttöohjeita ja laittanut ruutukauppauksia. Ja me ollaan tavallaan jo lähteessä tiedetty, että muutama varmaan selaa sen läpi ja loput unohtaa sen kujun sitten jonnekin pöydän kulmalle. Niin semmoiset lyhyet, informatiiviset, yhden minuutin täsmäiskut, että näin teet tämän ja näin teet tämän, niin ne toimii todella paljon paremmin kuin mitä mikään semmoinen kirjoitettu käyttöopas kuljuu koskaan. Mutta nyt ne kysymykset. Katsotaanpa, mitä täältä luukusta löytyy. Teemu tiesi meitä katsomassa. Ai niin. Tehdään niin, että Teemu koordinoi sitä. No ehkä Teemu. Katsotaan lopuksi sitten. Eli kysymyksiin tullaan vastaamaan pian. Joo. Tässä muutama esimerkki juuri siitä, mistä puhuttiin äsken. Te ette kuulemaan kysynyt monta kertaa, siis sen takia mä yritin nyt, teille ei ilmeisesti ole volumea sinne, niin kattokaa ne siellä. Okei. Okay. Siirretään kysymysten katseluun. Show me your magic. Painetaan tässä reach-nappia täällä. Pientä kyberystä. Kuuluu ääni, siihen ei voi vastata. Joo, eli täällä oli ainakin tällainen. Täällä oli muutamakin kysymys. Pitääkö, voiko dokkarit tägätä, että löydetään? Kyllä, niitä voi ja niitä pitäisikin tägätä. Tässä me käytetään metatiedotusta apuna. Eli me, silloin kun meillä on intranet-projekti, niin me kysytään vähän sellaisia vaikeita kysymyksiä, että minkä tietojen perusteella haluaisitte rajata hakutulosmassaa tai minkä avainsanojen perusteella ylipäänsä lähtee niitä etsimään, että aika tyypilliset, mitä tulee jokaisen dokkariin, on se organisaatio, että onko se nyt henkilöstöasia vai viestintää, ja sitten se dokumentin tyyppi, että onko se muistiota, esitystä, käyttöohjetta vai jotain muuta, ja sitten varsinkin työtiloissa niin asiakastieto on semmoinen, että yleensä se asiakas halutaan siihen kytkeä siihen dokumenttiin. Ja tämä metatiedotus voidaan tehdä helposti tai hyvinkin vaikeasti, niin siinä jos lähdetään tavoittelemaan täydellisyyttä, niin siinä harvoin saadaan mitään valmiiksi. Eli pitää löytää sellainen kultainen keskitie, jossa tämä metatietojen määrä on riittävän pieni, jotta käyttäjät niitä täyttää, mutta kuitenkin riittävä, jotta niillä saadaan sitten ne toivotut hakunostot tai löydettävyys sitten hoidettua. Sitten oli kommentti siitä, että ei ole samaa mieltä näistä Word PowerPoint-sisältösivuista, että haku olisi huono, ei ääntä, ei kuvaa järkevästi. Joo, hyvä täsmentää se, että emmekä näin yhtään intraa, jossa olisi jätetty kokonaan sisältösivut pois. Ja hyvää dokumenttikirjasta, totta kai niitä tuotetaan ja tehdään, mutta se paine ei ole niin kova siihen, että jos meillä on oikeasti huolella laadittu PowerPoint, jonka tietenkin voi upottaa videota, ääntä, kuvaa ja käyttää sitä ohjelmaa monipuolisesti, niin voit käyttää sitä myös loogisena osana sitä intrakokemusta ja sen saa auki sieltä kätevästi. Ja kyllä tuo SharePointin haku nykyään ollaan aika tarkkaan läpi sisältöä. Kyllä se katsoo sieltä sisältötekstitkin. Ja tosiaan tarkoitus ei ole unohtaa viestinnällistä puolta kokonaan. Totta kai meillä pitää olla kivan näköiset sivupohjat ja ne perushenkilöstöasiat semmoisena sivumuotona, mutta me ollaan päästy siitä onneksi, että ei tarvitse kaikkia yrittää pakottaa siihen sivumuottiin. Että nyt voidaan hyödyntää myös niitä dokkareita silloin, kun se on tarpeen. Ja sitten oli kysymys siitä, että miten dokkarit versus OneNote, eikö dokkarit ole 80-lukua? Joo, ja periaatteessa 70-lukuakin ehkä vahvemmin, mutta OneNote löytää sen oman roolinsa ja usein kilpailee mun mielestä Wordin kanssa siinä, että ollaan tehty muistiinpanoja Wordille ja on aika ylivertainen sit siinä kontekstissa. Wordillakin löytyy sitten oma roolinsa siihen, että kun kirjoitetaan se suuri suomalainen romaani, niin joo, se tehdään sitten Wordilla. OneNoteissa me ollaan varmasti sulavalla OneNotein tehokäyttäjiä äärimmäisyyksiin vietynä, niin siinä ehkä se ongelma on se, että sieltä alkaa olla jossain vaiheessa vähän vaikea sitten löytää niitä asioita. Että
kun alkaa olla ihan todella paljon niitä memoja vaikka johonkin tiettyyn asiakkaaseen liittyen, niin sitten siinä saakin hetken miettiä, että missä välilehdessä se oli ja millä avainsanalla se nyt mahtaisi löytyä se muistio. Et siitä tulee vähän semmoinen sekametelisoppa, jos yksistään sen varassa yrittää elää, mutta toki silläkin on ihan oman selkeä tarpeensa ja paikkansa, ja minä olen ihan OneNote-fani kyllä. Sitten täällä kysytään sivustojen latausnopeudesta, mitkä tekijät, liitteet, linkit vai sisältöön rakennetut sivustot vaikuttaa eniten siihen nopeuteen. Noista asioista rakennesivustot vaikuttaa eniten nopeuteen, ja SharePointissakin toinen asia, joka kannattaa huomioida ihan alkuvaiheen suunnittelussa lähtien, että millä toteuttaa tuon koko sisältörakenne-navigaatioratkaisun. Kyllä, mitä raskaampi rakenne, sen hitaammaksi SharePoint Online käy. Eli jos niitä sivustoja on aivan massiivinen määrä, niin sitten jossain vaiheessa se alkaa johtaa siihen, että yksittäisen sivun latautuminen voi kestää pitkään. Mutta näihin me ollaan sitten tehty ratkaisuja sitten tarpeen mukaan, että ollaan saatu niitä kuntoon. Suositellaan silti aina lähtökohtaisesti, että mentäisiin aika semmoisella kevyellä rakenteella, eikä tehdä mitään kovin syviä puurakenteita. Ja samat lainalaisuudet näihin sivun latausnopeuksiin pätee pilvipalvelussa kuin paikallisissakin palveluissa. Eli mitä monimutkaisempia sivuja rakennetaan, tällaisia dashboardeja, jos niissä halutaan näyttää kaikkea mahdollista, 100 viimeisintä dokumenttia koko palvelusta, ja siihen ei hyödynnetä hakua esimerkiksi, vaan järjestelmä rakentaa tämän listauksen siinä sivulatauksen yhteydessä, niin kyllä se helposti saa myös SharePoint Online ja minkä tahansa muunkin palvelun kyykkyyn. Kohtuus siinäkin suhteessa, että mieluummin sitten useampia sivuja ja jaottelee tätä sisältöä sitten loogisiin kokonaisuuksiin, kun että pyrkii saada kaikki siinä samalle sivulle. Kyllä. Ja hyvä, siellä sulavan henkilökunta ahkerasti näyttää vastaavan myös tuolla tekstiposiossa teidän kysymykseen, että tarvitse kaikkea käydä tässä suulliseksi läpi. Niin, lähinnä vaan muutenkin hauska oli kommenttia, että se toimii kyllä. Kyllä. Mutta tämä kuva. Yhdenkään avainsana. Mutta tämä kuva, jota olette katselleet jo pitkään siinä, niin siinä on vain esimerkki siitä, että kuinka intran varsinaiset tiedotteet on jätetty kuvalliseen rooliin. Että kaikista tulee aina iso kuva, vähän niin kuin jos on verkkosivulla tottunut siihen, että siellä on se pääkuva, joka on levitty ehkä koko näytönlevyydelle. Tässä nyt on otettu vain yksi palsta yhdestä intranetistä, siellä on paljon muutakin, mutta tiedotteet tulee aina kuvallisena otsikon kanssa ja kaikki muu tiedotteet on jätetty jammeriin. Tämä on ehkä aika semmoinen etunojassa oleva ratkaisu. Moni ei tuohon vielä pysty menemään, mutta pyritään siihen, että tai tässä tapauksessa on luotu jammeriin ihan uutiset-niminen gruppi, johonka tietyt ihmiset postaa, no niin siellä viestinnän ihmiset, jotka muutenkin tekee tiedotteita, niin he postaa pääasiallisesti sinne tiedotteita ja ne tuodaan syötteenä poimintaan sieltä sitten tähän etusivulle, jolloin tämä kuvallinen intratiedottaminen ja lyhyemmät jammerijutut, tekstipainotteiset, niillä on aika selkeät roolit keskenään, mitä tehdään missäkin. Joo, ja kyllä tuolla visuaalisella puolella on valtava merkitys siinä, että sinne intraan tulee ylipäänsä mentyä. Että semmoinen perus SharePoint-paketista otettuna ei se nykypäivänä enää houkuttele ketään menemään sinne intraan. Ehkä silloin, jos siellä on oikeasti joku niin kriittinen työtehtäviä helpottava toiminto, että sen ulkoasun sietää, niin sitten voi, mutta onneksi nykyään voidaan tehdä myös oikeasti nättejä introja. Ja tässä esimerkki vielä tästä videovuottamisesta, videon käyttämisestä viestinnässä. Eli tuolta samaisen Vohvelin takaa, mistä löytyy kaikki nuo Office 365-palvelut, sieltä löytyy tämä Office 365-video, jonne on kätevä tallentaa omia videoita, olin sitten toimarin näkemyksiä, pikkujouluvideoita tai mitä ikinä, ja sieltä upottaa helposti esimerkiksi intran etusivulle, niin kuin tuossa katsot, tämä palstalla näkyy, siihen on upotettu video, jota pystyy katsomaan suoraan yhdellä klikkauksella osana etusivua tai sitten avaamaan yhdellä klikkauksella koko näytön leveydelle ja katselemaan sitä siinä. On korvannut esimerkiksi blokkausta aika paljon, ja blogin roolihan jammerin tultua on jäänyt vähän hähmäiseksi usein, että jos meillä on firmassa käytetty sisäistä blogia, jammer tulee rinnalle, no minkälaiset viestit menee jammeriin, onko se kirjoitusmerkkiraja vai tyyli vai mikä kysymys. Totta kai niille voi löytää omat tonttinsa, mutta
vielä selkeämpi tai helpompi jako on ehkä se, että tehdäänkin sitten videopostauksia sellaisista lavemmista asioista ja Yammerissa on lyhyemmät viestit. Ja jos on paljon houkuttelevampaa sisältöä, jos miettii, että toimitusjohtajan tervehdys onkin video sen sijaan, että se on se 2 kertaa vuodessa päivittyvä blogi siellä etusivun alakulmassa, mitkä monella nykyään on. Että niin. Kyllä noissa videot kannattaa pistää prioriteetti. Ja usein puhetta on huolettomampaa ja nopeampaa tuottaa 3 minuuttia kuin painavaa tekstiä tiedostallinen. Kiitos, että sanoitte 3 minuuttia, koska se on avainasia kyllä näissä videoissa. Eli jos se sitten rupeaa 5 minuuttia hipomaan, niin sitten mielenkiinto alkaa ihmisillä helposti hävittää ja ruvetaan tekemään muuta. Ja helposti se asiakin sitten alkaa tässä itse sisällössä levenemään ja saman asian voisi mahdollisesti sanoa paljon lyhyemmässäkin ajassa. Mm. Siinä kannattaa olla tarkkana videoiden suhteen. Mun mielestä loistava käyttö videolle on se, että ei mene edes lähelle sitä 3 minuuttia. Että jos ne on vaikka toimarin tai jonkun juttuja, niin se kestää 12 sekuntia tai vähemmänkin, jolloin sä sanot vain yhden asian. Se on tavallaan ehkä tervehdys, kannustus päivää viikkoon, joku yksi juttu. Sä sanot sen nopeasti, hyvää työpäivää, that's it. Loistava käyttöä videolle. Tuolla tuli väliin sellainen kysymys, että kuinka paljon uskaltaa kaunistaa, eli tehdä visuaalisia elementtejä, tai tarvitse korjata aina uuden päivityksen tultua. Nyt viimeisen vuoden aikana, mitä mä oon nyt parikymmentä SharePoint Online-intraa kattonut ja kaunistanut, niin yhteenkään ei ole tullut kyllä mitään bugia tai ongelmaa päivityksen myötä. Tämän pohjalta uskaltaisin sanoa, että ei ole ongelma, mutta sitten toki jos jotain päivitystä tulee, niin lähinnä se riski tässä vaiheessa on siinä, että jos on käyttänyt vaikka kustomoitua masterpiecea, niin ne muutokset ei näy siinä kustomoidussa leiskassa ennen kuin käy sieltä alkuperäisestä masterista kopioimassa ne uudet jutut sinne kustomoituun. Mutta nämä on tosiaan semmoisia, että pilvimaailma muuttuu niin nopeasti, että näin ollaan menty nyt ja kuka tietää, miten mennään sitten huomenna. Mutta ongelmia ei tosiaan ole ollut, ja paitsi tosiaan se, että jos jotain muutoksia tulee, niin sitten joutuu ehkä manuaalisesti laittamaan sinne kustomut. Nyt tuossa ollaan aika paljon käsitelty sitä, että miten intranettiä käytetään kommunikointivälineenä ikään kuin työntekijöiden kesken. Hieman kosketeltu sitä myös, että miten esimerkiksi viestintäosasto ehkä toimii siellä intranetissä, niin se mielenkiintoinen kysymys on vielä käsittelemättä, että minkälaiset sisältöä sinne varsinaisesti tuotetaan sisältöä, tämmöistä ehkä niin kuin perinteistä ylhäältä alas sisältöä, minkälaista se pitäisi olla tai mikä siellä hyvin toimii. Nykyintroissa ehkä painopiste on siirtynyt siihen, että se viestintä, mitä tehdään, on tällaista sisäistä markkinointiviestiä, eli yritetään sitouttaa työntekijöitä organisaatioon, saada ihmiset viihtymään siellä, luoda ilmapiiriä sillä, juurruttaa organisaation kulttuuria, väkeen. Ja totta kai, jos on johdon tasolla tai missä tahansa mietitty sitä, että mikä meidän vaikka brändilupaus on asiakkaille, onko se, että meiltä saa loistavaa palvelua, kuinka me organisoidutaan toiminnassa sitten, että me tuotetaan sitä hyvää palvelukokemusta kaikille, niin totta kai sen pitäisi olla intranetissä myös selkeästi framilla kaikki nämä asiat, kuinka se tehdään, ja jos joku toimii hyvin, palkitaan siitä tai annetaan hyvää palautetta, ja rakennesuunnittelu, mistä ollaan tuossa puhuttu, nykyään mennään paljon pois siitä yksikkömäisestä mallista tai että meillä on näitä tiimejä ja toimintoja ja jäsennetään sisältökokonaisuuksia sen mukaan. Sen sijaan tehdäänkin vaikka sen asiakaskokemuslupauksen kautta sitä, että nyt me ollaan sitouduttu siihen, että firma on aivan loistava asiakasrajapinnassa. Mitä se tarkoittaisi intranetissä, koska intranet on yksi keskinäinen väline siihen, miten niitä tulee toimimaan ja miten ne kykenee palvelemaan vaikka autokauppaan tulevaa asiakasta, mistä se hakee tietoa, mitä se tietää, mitä täällä tapahtuu. Ja tietenkin Yammer on loistava väline siihen, että miten johto esim. Tukee ja palkitsee henkilöstöä. Ja se voisi olla se ensisijainen juttu, että jos alkaa rekrytoimaan johtoa Yammer-toimintaan, niin että käyttäkää sitä siihen, että antakaa palautetta ihmiselle, nostakaa esiin esimerkkejä, milloin on toimittu hyvin. Ja moni johtaja ehkä tekeekin jo tätä hyvin tuolla sosiaalisen median julkisissa palveluissa. Ja jos sieltä on kertynyt sitä kokemusta, niin ei pitäisi olla vaiva eikä mikään tulla tänne sisäiseen vastaavaan palveluun ja toimia samalla tavalla siellä. Ja mikä parasta, kun johto tekee noin, niin siitä henkilökuntakin saa esimerkkiä, että tämä on
ensinnäkin hyväksyttyä toimintaa käyttää pieni snippetti työaikaa johonkin Yammer-viestintään ja B, sillä saa tuloksia aikaan. Toinen oikeastaan saman kolikon toista puolta on strategiaviestinnän tuominen selkeästi osaksi intranettia. Ja nyt jos puhutaan niistä visuaalisista, kuvallisista jutuista, niin ei välttämättä tarvitse olla sitä, että rokotukset saa tällä viikolla, kun menet tuohon osoitteeseen, vaan enemmänkin sitä, että meillä on tietty strategia, miten asioita pitäisi hoitaa. Tehdään niistä sanallisia, kuvallisia esityksiä, viestitään niitä henkilöstölle. Oli se sitten videoklippien kautta tai Yammerin kautta, ei sillä ole suurta väliä, tai sitten sitä, että tuodaan niitä statistiikkaa tai numeraalista lukua suoraan Excel-syötteenä sinne etusivulle, kunhan se on voimakkaasti läsnä siellä joka päivä ja ikään kuin sulla on intranetin vuosisuunnitelma, että minkä tyyppistä sisältöä sinne laitetaan, ja niitä joka kuukausi on tätä strategiaviestintää sisäistä markkinointia siellä mukana. Noin, nyt me ollaan tultu ensimmäinen osio loppuun, siirrytään puhumaan extranet-näkökulmasta vähän samoista asioista. Oliko siellä jotain kysymyksiä, jotka ei jäänyt vastaamatta vai? Teemu ainakin on vastannut siellä. Loistavaa. Siirrytään vaan eteenpäin sitten. Joo, ja tämä on nyt ihan, katsotaan nopeasti tätä extranet-puolta. Mutta no joo, lähdetään liikkeelle tosiaan vaikka siitä, että extranet voi olla enemmän kuin SharePoint-työtila. Ja tänään mä demoan jonkun verran sitä, että miten me pystytään yksittäinen extranet-työtila sitten luomaan ja Yammer-palsta siihen kylkeen. Mutta sitten toki nykyään extranettien tarpeet, niin ne alkaa yhä enemmän ja enemmän mennä siihen bisneksen hoitamiseen, että noilla on oma paikkaansa noilla työtiloilla, joihin voit kutsua ulkoisia käyttäjiä ja sitten semmoisilla ulkoisilla Yammer-ryhmillä, joissa voit käydä keskustelua, mutta sen lisäksi ei ole todellakaan nykyään mitenkään poikkeuksellista, että ihan räätälöidään kustomoitua koodia ihan, että saadaan extranet-palvelu, jossa sitten voidaan ihan hoitaa sitä asiointia ja tiedotusta kumppaneille päin ja näin. Mutta keskitytään tänään tähän Office 365 puoleen ja siihen, mitä se tarjoaa, koska se oli tämän päivän skouppi muutenkin. Ja tämän mä kirjoitin blogiinkin, onko siitä nyt viikko pari. Eli Wikipedian mukaan extranet on tosiaan yrityksen tai muun yhteisön ja asiakkaan tai yhteistyökumppanin välinen internet-teknologiaa hyödyntävä suljettu verkkopalvelu. Tämä oli hieno lause. Mutta tämä nyt käytännössä tarkoittaa SharePointin näkökulmasta sitä, että joskus me halutaan meidän asiakirjoja tai kalentereita tai tehtävälistoja jakaa ulkoisten käyttäjien kanssa. Ja mä ajattelin, että tänään mä voisin ottaa konkreettiseksi esimerkiksi vaikka sen, että jos me halutaan perustaa hallitukselle oma työtila. Ja hallituksen työtila on siinä mielessä hyvä esimerkki, että hallituksen jäsenet ei ole aina sieltä firman sisältä, vaan he voi olla ulkoisia käyttäjiä ja siellä täytyy myös kiinnittää erityistä huomiota siihen, että se homma pysyy tietoturvallisena eikä eksy sitten väärin käsiin se tieto, mikä siellä käsitellään. Ja näissäkin, niin kuin sanottiin heti alussa, niin näissäkin asioissa se tarve on tärkeämpi kuin se järjestelmä, että hyvä extranet voi olla yhdistelmä SharePoint Online ja Yammeria tai sitten jotain räätälöityä palvelua, appia jopa. Tai sitten jollekin pienemmälle firmalle pieniin juttuihin voi riittää ihan yksinään Yammeri, että ei kannata sokaistua mistään hienosta järjestelmästä yksinään, vaan kannattaa ensin katsoa se tarve ja sitten valita paletista se palvelu, mikä siihen parhaiten vastaa. Ja tietoturvasta aina kysytään ja ollaan kovasti huolissaan, niin se on sitten oikeastaan näistä pääkäyttäjistäkin hyvin pitkälti kiinni. Eli silloin, kun me halutaan ihan todella varmistaa, että esimerkiksi johonkin työtilaan ei voi päästä kukaan, jolle se asia ei kuulu, niin silloin teknisesti turvallisin tapa ja ainoa täysin 100% pommivarma tapa on perustaa oma sivustokokoelma. Eli nykyään monesti haluttaisiin saman tien jostain intrasta jakaa ulkoisille käyttäjille jotain yksittäisiä dokkareita, mutta se on semmoinen ensimmäinen riskin paikka, että me ei todellakaan haluta intran puolelle sitten päästää ulkoisia käyttäjiä. Kysymys. Yammeriin voi tuoda myös tiedostoja, eli voit perustaa sen Yammer-ryhmän sinne ja alkaa lataamaan asiakirjoja. Joo. Sinne. Sulla on kokemusta, käyttääkö kukaan oikeastaan tuossa mielessä. Yleensä se on, eikö niin, että on
SharePointin työryhmät on selkeästi se paikka, missä dokumentteja käsitellään. Ja sitten on keskustelu. Ja sitten sinne Jammerin ehkä alkaa ilmestymään jotain dokumentteja, mutta mitä, ja pitäisikö sitä jotenkin linjata vai? No se mun oma linjaus on se, että kaiken minkä haluan myöhemmin haulla helposti löytää, ja vaikka sinne metatietojen piiriin, mistä oli puhetta, niin kyllä ne kuuluu silloin mieluummin sinne SharePointin työtilaan. Se on niin kuitenkin vaivaton perustaa se extranet työtila sinne. Ja Jammerissa mieluummin tosiaan sitten sellainen keskusteluluontoisempi. Mm. Mulla on ollut useampakin projekteja, jossa asiakkaat on, tai yhdessä on linjattu, että Jammeriin ei viedä työtiedostoja. Niin. Se on tavallaan kiellettyä. Ne failit, mitä siellä on, niin on sitten jotain pikkujoulukuvia tai muuta. Juuri näin, semmoista vapaamuotoista, missä ei tarvita esimerkiksi versiohistoriaa tai mitään sellaista. Niin. Mä Jammerissahan, siellä ei muistaakseni ole minkäänlaista rajoitusta edes siitä, että kuinka paljon tiedostoja bitteinä sinne voit viedä, että voisi kipata sinne vaikka kuinka. Sitä voisi kipata vaikka kuinka, mutta se jäi vähän semmoiseksi järjestäytymättömäksi. Niin. Tässä on nyt tämmöinen ihan SharePointin oletusulkoasulla tehty demo siitä, että miltä se hallituksen työtila voisi näyttää, niin tässä nyt on oikeastaan, tämä on meillä hyvin yleinen käytäntö, että meillä on ensin Jammeri, ollaan perustettu se suljettu external gruppi, ja se ollaan tuotu tähän työtilaan sitten samanlaisena ikkunana kuin mitä Petteri näytti, että Intrassa voi olla. Ja näin se oikeastaan toimii parhaiten, että meillä on sitten Jammeri, jossa me voidaan luontevasti keskustella ja jakaa tietoa sitä kautta, ja sitten meillä on tämä SharePointin vanha kunnon tiedostot. Ja itse asiassa hallituksen työtila on sen tyyppinen, että siellä on hyötyä myös siitä, että jos meillä on kalenteri, jossa sitten kerrotaan, että milloin vaikka seuraavat hallituksen kokoukset ja näin edespäin. Mutta tämä on tosiaan se perustyötila yksinkertaisimmillaan, miltä se voi näyttää. Ja tämmöisen perustamiseen, kun mä tämän eilen napsuttelin kuntoon, niin mulla meni ehkä odottamisineen päivineen, mulla meni 20 minuuttia ja siinä mulla oli extranetti pystyssä. Ja siinä tosiaan suuri osa ajasta kuului siihen, että mä odottelin täällä sivustokokoelmien luomisen puolella, että se uusi sivustokokoelma tulee luontoon. Elikkä tosiaan, jos haluatte nopeasti jakaa itse joskus tietoja ja perustaa oman extranetin, niin se onnistuu täältä Office 365 admin-työkalujen kautta. Mä voin tämän vielä näyttää nopsaan. Ja tämähän tietysti käyttöoikeuksilla on rajattu, joo, eli ei välttämättä kaikki ei pääse tänne, tai todennäköisesti harvempi pääsee tänne. Eli siinä voi olla, että se on sitten IP tai muu, onko se 365-ylläpitäjä, joka sitten käytännössä tulisi tekemään. Ja näistä sitten ulkoisten käyttäjien kutsumisista voisi varmasti helposti puhua toisen tunnin, mutta semmoinen lyhyt tiivistelmä aiheesta on se, että jos kutsut käyttäjän, niin käyttäjä pääsee kirjautumaan sisään, jos se on se tunnus on valmiiksi, Office 365-tunnus tällä kutsutulla käyttäjällä. Tai sitten, jos tämän kutsutun käyttäjän sähköpostiosoite on kytketty Microsoft-tiliin, niin silloin se kirjautuminen onnistuu. Mutta tässä tosiaan, että miten tuo uusi sivustokokoelma nyt pystytetään, niin kun mulla on täällä lista kaikista meidän sivustokokoelmista. Tämä ympäristö, mitä mä nyt näytän, on meidän semmoinen demo-ympäristö, missä ei ole mitään oikeaa asiakasdataa. Mutta täällä, jos mä nyt haluaisin sitten luoda vaikka jonkun johtoryhmän työtilan tällä kertaa, niin mä laittaisin vaikka luo private site collection. Ja tästä sitten nähdään, että miten helppoa se oikeasti on, että extranetin perustaminen ei vaadi enää mitään viikkokausien koodaamista esimerkiksi käyttäjätunnusten hallinnan osalta, vaan tämä Office 365 hoitaa sen meidän puolesta. Täällä tosiaan annettaisiin sille extranet-työtilalle otsikko ja oma osoite. Ja sitten kerrotaan, että millä kielellä halutaan, että se toimii. Ja vähän aikavyöhykettä ja kuinka paljon halutaan antaa sille gigoja. Ja sen jälkeen sitten painettaisiin OK ja se hetken siinä sitten ruksuttaisi. Sen jälkeen siellä olisi työtila käytettävissä. Ja sivustokokoelmat on tosiaan sen takia tietoturvallisin tapa, että sivustokokoelmilla voi aina määritellä oman admin-ylläpitäjän, joka voi olla sitten täysin eri henkilö kuin vaikka sitten viestinnällinen intran ylläpitäjä, joka tyypillisesti voi sitten olla esimerkiksi IT-stä tai viestinnästä pari vastuutyyppiä. Kun taas sitten siellä hallituksessa voi olla, että siellä halutaan, että ne on eri ihmiset, jotka pääsee käsiksi siihen sisältöön ja näkee sen. Ja myös tämä sisällön ulkoinen jakaminen tai siihen liittyvät määritykset on sivustokokoelmakohtaisia. Eli siihen perustuu juuri tämä rajoitus, eli että sisäiset sivustokokoelmat todellakin voidaan tehdä sisäiseksi ja estää, että henkilö ei pysty
vahingossa tai tahallaan tätä sisältöä jakamaan ulkoisille käyttäjille. Ja sitten näissä on tosiaan erikseen, jos haluaa ulkoiset käyttäjät kutsua, niin siellä on tämmöinen sharing-valinta, niin täältä voidaan sitten laittaa se, että anna ulkoisille käyttäjille pääsy tänne. Tuo keskimmäinen pallura tuosta valintaan. Eli tosiaan tämä on, se on sitten eri asia, että jos sitten taas halutaan sitä extranetistä houkuttelevan näköinen ja nätti, niin sitten siinä menee vähän enemmän kuin se 20 minuuttia, mutta periaatteessa aika kevyellä työllä pystyy jakamaan dokkareita halutessaan uloskin päin. Ja sitten taas se external groupin luominen, niin se oli myöskin, se oli täällä Jammerissa, tuolla on tuommoinen Create a New Group-nappi. Ja täältä mä voin sitten, nyt meni muuten väärään paikkaan. Tämä on tämä uusi. Ai, tämä on se uusi. Niin, tossa, tässä oli tämä esivalinta, eli mä voin valita vaikka projektityypin tälle. Ja sitten antaa tälle nimen. Nyt se on tuolla internal. Katsotaanpa, johtuuko se siitä, että mä oon jo täällä hallituksen puolelta. Joo. Joo, pitää palata tänne ihan ruuttiin. Palataan. Eilen loin tosiaan tuon hallituksen sinne jo valmiiksi. Ja katsotaanpa mitä se nyt. Joo, eli nyt kun mä oon täällä meidän sulava lapsi demoympäristön Jammerin juuressa, niin täällä mä nyt pystyn valkkaamaan, että mä haluan luoda ulkoisen networkin, jonne voi sitten kutsua niitä ulkoisia käyttäjiä. Ja näissä voi sitten valita, että onko ne semmoisia avoimia, että kuka vaan saa kutsua uusia jäseniä, vai onko ne suljettuja, jolloin se on vaan sitten network adminit, jotka saa kutsua uusia. Joo, kyllä. Tässä oli nyt sellainen hyvin pikainen demo siitä, miten extranetti rakennetaan O365 työkalulla täysin räätälöimättä ja mitään sen kummemmin konfiguroimatta. Ja sitten jatketaan kalvosetin. Joo, eli katsotaan tässä nyt muutamassa minuutissa. Loppukevennys. No, toivotaan. Täällä. Ohi. Eli tässä oikeastaan nyt hyvin pitkälti summataan tätä, mitä jo keskusteltiin. Eli sen sijaan, että puhutaan intranetistä, tai niin kuin ymmärretään se intranet perinteisessä mielessä, että se on yksi palvelu, yksi portaali, niin se on enemmänkin tällainen intraservice, joka koostuu useista eri palvelukokonaisuuksista. Ja nämä voisivat olla ihan tällaisia perinteisiä verkkopohjaisia selaimella käytettäviä, mutta myös tällaisia pistemäisiä sovelluksia, joita sitten käytetään mobiililaitteella tai miksei myös ihan välillä ja työasemilla. Mutta yhdistävä tekijä näissä kaikissa sovelluksissa ja palveluissa on se, että ne on mobiileita, eli tämä niin kuin 3M-ajatus, eli ne on käytettävissä milloin tahansa, missä tahansa ja millä laitteella tahansa. Ja tässä liittyy vähän myös työtapojen muutosta, että enää se työnteko ei välttämättä ole sitä, että olet yhdessä paikassa sillä yhdellä työkoneella, vaan pystyt hoitamaan töitä myös kotoa tai vaikka autosta hoitamaan palaverin, jos tiukka aika tähän. Ja jos ajatellaan mobiili-intran, eli nyt ehkä tällaista niin perinteisempää yksittäistä portaalia, niin mitä haasteita siinä aikoinaan ennen vanhaan oli, niin ensimmäinen oli pääsy, eli ihan IT piti ratkaista se haaste, eli kuinka mobiililaite, kännykkä, läppäri, kotitietokone pääsee yrityksen sisäverkkoon, jossa tämä intranet-palvelu sijaitsee. Toinen haaste oli tunnistautuminen. Oliko erillinen käyttäjätunnus mahdollisesti, jolla käyttäjän piti liittyä osittain tähän tietoturvaan, jolla käyttäjän piti ensin esimerkiksi VPN-yhteys avata yrityksen sisäverkkoon ja sitten käyttää mahdollisesti toisia tunnuksia, jotta sai tämän intranetin auki ja kaikkea siltä väliltä. Tietoturvassa myös se, että haluttiin vaatia vahvaa tunnistautumista, ne oli niitä aikoja, jolloin oli aika eksoottista, että avattiin sisäverkkoon yhteyksiä, niin haluttiin tietysti varmistua siitä, että se on tietoturvallisesti hoidettu. Käyttöliittymässä oli paljon ongelmia johtuen siitä, että nämä intranet-alustat ei tietenkään ollut rakennettu siihen, että niitä käytettäisiin muulla kuin Internet Explorer 6 tai jollain tietyllä
hyvin rajatulla selain valikoimalla. Mutta myöskään nämä mobiililaitteiden selaimet ei ollut sitten kovinkaan kehittyneitä, eli käyttöliittymä ei sitten hirveän hyvin tukenut tätä mobiilikäyttöä yleisesti ottaen. Tätä nykyään haasteet, jos nyt on käytössä paikallinen intranet-palvelu, niin osa näistä pääsy esimerkiksi voi olla edelleenkin haaste, mutta siihen on olemassa nyt jo palveluita, joita pystytään hyödyntämään, tällaisia välityspalvelujen ratkaisuja, joita voidaan pilvipalveluna ostaa, ja niillä saadaan sitten hyvinkin paljon helpotettua tätä käyttäjien pääsyä sisäverkkoon. Mutta nykyään enemmänkin, niin kuin tässä nyt huomattiin jo aikaisemmista puheenvuoroista, niin tämä infran rooli on nyt suuri kysymysmerkki. Eli mitä tarkoittaa intranet? Onko mitä kaikkea siihen intranettiin pitää sisällyttää? Mitä sisältöä sinne nyt halutaan tuoda, jotta se olisi kiinnostava käyttäjille, jotta käyttäjät menisi käyttämään näitä palveluita? Eli nyt ollaan ehkä päästy näistä teknisistä ongelmista, pahimmista ainakin eroon, niin ollaan päästy tähän niin kuin sisällön miettimiseen ja miten saadaan siitä palveluista käyttäjää koukutettua. Koska nämä käyttäjien tottumukset tulee taas sitten täältä niin kuin sosiaalisen median palveluista ja julkisista verkkopalveluista, joissa käyttäjämäärät lasketaan sitten niin kuin sadoissa miljoonissa. Ja se on tietysti itsestäänselvyys, että yrityksen intranet-palvelusta, jolla on käyttäjiä kymmeniä, satoja tai tuhansia, varsin jos ajatellaan niin aktiivikäyttäjiä, niin ei välttämättä ole ihan paukkuja sitten samalla tavalla sitä palvelua hioa. Ja sitten sekin on oma kysymyksensä, kuinka paljon uskalletaan ja kannattaa enää tehdä semmoista asiakaskohtaista kustomointia versus kuinka paljon mennään valmiina. Kyllä, kaikki nämä päivitysrumpat, mitä moni on varmasti kokenut, että internet-alusta päivittyy ja kaikki pitää tehdä uudestaan, niin se on tietysti se, mitä ei mielellään tee. Niinpä, ja kuitenkin haluttaisiin, että ne ympäristöt näyttäisi tutuilta silleen, että siellä olisi se oma logo ja omat värit ja näin. Mm. Internet-projektit on enemmän nykyään työn tekemisen suunnittelua, ei niinkään kuin teknisen toteutuksen speksaamista. Ja sitten tämä hajanainen kokonaisuus, mikä nyt oikeastaan tähän intrarooliin liittyy. Eli meillä on sitten muutama mobiilisovellus, jota käyttäjät käyttää tuntikirjanpitoon tai myyntilaskujen tai kululaskujen syöttämiseen. Ja sitten meillä on perinteinen intra, jossa on viestinnän tiedotteita kenties tai muuta. Niin kuinka käyttäjä tietää, minne mennä, kun haluaa tehdä jotain. Tuleeko olla joku kokoomapalvelu, jossa on linkkejä? No ei välttämättä. Voidaanko luottaa siihen, että käyttäjät oppii sen, että kännykässä on tämä sovellus ja käytän sitä, kun haluan tehdä tätä ja toi kun teen toista. Ja offline-käyttö sitten taas siinä mielessä, että kun on mobiililaitteita, niin aina ei sitä verkkoa ole käytettävissä, vaikka nyt lähestulkoon aina on. Pitääkö olla mahdollisuus ottaa asioita offlineiksi, mutta myös toisaalta se, että sit jos on mahdollisuus ottaa offlineiksi sisältöä kännykkään, niin mitä jos tämä kännykkä katoaa tai se varastetaan, niin siinä on taas sitten IT-osastolle tavallaan niin kuin modernia purtavaa, että miten kaikki hoidetaan tietoturvallisesti siltä näkökulmasta. Ja sitten vielä viimeinen, niin hyvin paljon, eli tässä ehkä nyt nämä kolme, eli miksi mobiili-intra vapauttaa, tehostaa, mahdollista. Ja tässä me nyt, mitä Piiakin sanoi äsken, niin tämä organisaatiokulttuurin päivitys on ehkä se suurin haaste. Eli on helppo sanoa, että tarjotaan käyttäjille palvelut, niin käyttäjät niitä käyttää milloin tahansa, mistä tahansa, millä laitteella tahansa. Eihän se nyt sillä tavalla mene. Ihmisillä on työajat ja se, tämä pitää ajatella, että se mahdollistaa, mutta että se myös edellyttää sitä, että on sitten käyttäjillä motivaatiota tehdä se sähköpostin tarkistus tai tuntikirjanpitojen päivitys kotimatkalla, vaikka se ei ole työaikana, kun käyttäjä huomaa, että siitä on jotain selkeää hyötyä hänelle. Niin, sittenhän se on. Ja täytyy olla realisti, että me ollaan kaikista uudesta totta kai jo alan puolesta aina innoissamme, mutta loppukäyttäjälle esimerkiksi tuo vasemman yläkulman bommeli on vielä hyvin etäinen ja se on varmaan aika pieni prosentti, joka sitä oikeasti aktiivisesti hyödyntää, mutta nämä asiat tulee sitten muuttumaan ajan kanssa oikeanlaisella ohjeistuksella ja just sen hyödyn kautta. Hyvä, rakkaat ystävät, kiitos, että olette olleet täällä meidän seuranamme.
Tuolla on ehkä kysymyksiä vielä, mitä on postattu. Me roikutaan siellä ja käydään vastaamassa niihin, mutta vedetään tämä setti pakettiin. Et tosiaan meillä on se seuraava moderni intranet-seminaari 23. maaliskuuta. Ilmoittautukaa siihen. Siinä oli aiheena muun muassa se globaali intranet, eli miten kieliversioita ja muuta niin kuin laajaa sisältöä pystyy koordinoidusti hallinnoimaan, ja syvempää keskustelua Jammerista. Mitä seuraavaksi? Mene ainakin seuraamaan Sulavaa näihin somepalveluihin. Facebookissa meillä on kohta 7000 seuraajaa, ja sinne tulee kiinnostavaa sisältöä, jos ei joka päivä, niin joka viikko. Kannattaa mennä sinne, ei olisi englanninkielinen, ehkä vähän teknisempi sisältö, onko siellä Twitterissä sitä? Joo, mutta englanniksi kuitenkin, niin Twitterissä seuratkaa meitä. Ja jos haluatte jotain todella ymmärrettävää, niin menkää Instagramiin Sulavan tiliä seuraamaan, kuvia ymmärtää kaikkia, näette vähän minkälaiset meininkiä meillä on täällä sisäisesti ja haluatte ehkä tulla töihin meille sitten, rekrytään koko ajan. Ja sokerina pohjalle se, mikä voisitte tehdä, niin soittakaa meidän toimarille Akille, se on lomalla Taimaassa parhaillaan. Sanokaa terveisiä meiltä täältä sateen keskeltä. Aki ilahtuu, kun sille soittaa ja pyytää tapaamista. Ei muuta meiltä kuin kiitoksia mun puolesta. Joo, kiitoksia meidän puolesta. Nähdään. Joo, nähdään.